Tervetuloa viettämään lähetysaikaa. Tällä kertaa meillä on paljon terveisiä ulkomailta, mutta toukokuussa tapahtuu myös kotimaassa, joten kaivakaahan kalentereita esiin. Aloitetaan kaukaa Aasiasta. Thaimaassa on jo kymmenien vuosien ajan radioitu ohjelmaa nimeltä Sydänystävä. Se on thainkielinen ja ohjelmaa vuosikausia luotsannut Vassana Yu Kim menehtyi viime syksynä. Uudeksi juontajaksi mikrofonin taakse saatiin Penprabha Tangsirisatian, tuttavallisemmin Pen. Sydänystävä on yksi FEBS Thaimaan suosituimmista ohjelmista ja monet ovat kuunnelleet sitä vuosia ja varttuneet aikuisiksi sen parissa. Juontaja Pen sanoo, että hän korostaa ohjelmassa ystävyyttä. Maailmassa on monenlaisia ystäviä. Joidenkin kanssa syödään, joidenkin kanssa matkustetaan, mutta sydänystäviä on vain vähän. Ja Sansa tukee tätä ohjelmaa. Pysytään Aasiassa, mutta nyt saadaan terveisiä Taiwanilta, jossa vieraili sidosryhmäpäällikkömme Maria Soikkeli. Hän tapasi siellä paljon nuoria, jotka työskentelevät Sansan yhteistyökumppaneiden palveluksessa. Maria kertoi, että yhteistyökumppanimme ovat valinneet viisaasti, kun ovat palkanneet nuoria ohjelman tuottajia, sillä he ovat intoa täynnä, heillä on lähetysnäky ja he tietävät, miten käyttää uusimpia medioita. Hi, this is Ivy from Voice of Salvation in Taiwan. And now you can see this is very amazing view. I'm the producer of children program Popcorn. And thank you so much for all your donations. Tämä kuluva vuosi on Sansassa Aasian teemavuosi. Pidämme esillä erityisesti Aasiassa tehtävää perheradiotyötä, mutta muistamme samalla, että sekä mobiili että sosiaalinen media ovat myös erittäin tärkeitä radion rinnalla. Kevätkeräyksemme suuntautui Kambodžaan. Kiitos kaikille lahjoittaneille ja Jumala teitä siunatkoon. Nyt avaamme uuden lahjoitusmahdollisuuden, tällä kertaa Mongolian perheradiotyölle. Mongoliassa on paljon ongelmia, kuten työttömyys, alkoholismi, kotiväkivalta ja masentuneisuus. Näihin kaikkiin yhteistyökumppanimme Wind FM tuo radio-ohjelmissaan vastauksia ja tarjoaa hyviä toimintatapoja. Keräyksen aikana Wind FM:n tiedottaja Dulgun kirjoittaa meille blogia, jossa hän avaa maansa ja kotinsa ovet meille suomalaisille. Hello Finland, my name is Dulgun. This year's Sansa Connecting Home campaign I will be blogging from Mongolia. If you would like more about Mongolian families, please follow my blogging. Talk to you later! Lisätietoja Aasiasta, keräyksestä ja Dulgunin blogin löydät netistä osoitteesta sansa.fi/aasia. Aasiasta tulemme Eurooppaan. Satelliittiyhtiö Sat7 jokavuotista networkia vietettiin maaliskuun lopussa Kyproksella. Sinne oli kokoontunut Sat7 yhteistyökumppaneita ja satelliittitelevisiotyöstä kiinnostuneita. Sat7 televisiokanavan perusti 23 vuotta sitten Terence Ascott, joka Kyproksella siirsi toimitusjohtajan kapulan Suomessakin käyneen Rita Elmunayerin käteen. Rita tuli Sat7:lle heti sen perustamisvuonna lastenohjelman juontajaksi ja on sitten pikkuhiljaa ylennyt tehtävissään. Toivotamme onnea ja siunausta Ritalle. Nyt kun olemme päässeet Eurooppaan, niin nyt ne kalenterit esiin. Toukokuu on varsinainen vauhtikuukausi, nimittäin heti ensimmäisenä sunnuntaina vietetään Sansan kolehtipyhää, jolloin kirkoissa kerätään kolehtia toivoa naisille työn hyväksi. Joten tervemenoa vaan Jumalan palvelukseen. Toki voi tehdä lahjoituksen myös netissä. Every day I get the wonderful opportunity to read
what our listeners are experiencing from TWR Women of Hope programs. You know, we get to see women who are experiencing the love of God, women who are learning about God, learning more about His grace and His mercy through the Psalms and through the Gospels. They're discovering more about God's love for them and how much God values them and sees them as precious in His sight. TWR Women of Hope is a global ministry that reaches into the lives and hearts of women all over the world in 125 different countries. We have radio programs that are produced in a heart language into 73 different languages. And those programs are touching the lives of women who are feeling like they are alone sometimes, who feel like they have no voice in a country that does not even see them and recognize them. As we value education and encouragement and equipping women through prayer groups, through media, through leadership development, I pray that you would join us today. God bless you. Valtakunnallisia kirkkopäiviä vietetään Jyväskylässä 17-19. Toukokuuta. Sielläkin Sansa on mukana. Lauantaina kello 10.30 voit käydä ylioppilastalolla kuuntelemassa mielenkiintoista paneelikeskustelua aiheesta Millainen on tulevaisuuden digitaalinen unelmakirkko? Ja lauantaina on kirkkotorilla Sansan pöytä, jossa kerrotaan muun muassa Run for Mission -juoksuhaasteesta, johon sinäkin voit osallistua joko juoksemalla tai kannustamalla. Toukokuun viimeisenä viikonloppuna vietetään medialähetyspäiviä Vantaan Korsossa. Teemana tänä vuonna on näkemisen arvoinen, mikä muistuttaa meitä siitä, että sinä olet arvokas ja rakastettu juuri sellaisena kuin olet. Näin sanoi Korson kirkkoherra Tuomas Antola, joka seuraavaksi toivottaa meidät kaikki tervetulleeksi medialähetyspäiville. Tervetuloa Korson seurakuntaa. Mä olen Tuomas Antola, seurakunnan kirkkoherra, ja toivotan sinut erityisesti tervetulleeksi Sansan medialähetyspäiville, jotka järjestetään 24. ja 26. päivä toukokuuta täällä Korsossa. Tässä taustalla näet meidän kirkkorakennuksen. Tämä Korso on sillä tavalla hyvin moni-ilmeinen paikka, että meillä on täällä oikein runsaasti toimintaa. Meillä on paljon lapsiryhmiä, rippikoululaisia 11 ryhmää vuodessa. Ja varsinkin medialähetyspäivien aikaan meillä on paljon ohjelmaa myöskin lasten ja nuorten kohderyhmälle tarjolla. Päivät huipentuvat sitten sunnuntaina kello 14 pidettävään tanssimessuun, jossa piispa Teemu Laajasalo tulee saarnaamaan. Sinne on tulossa myöskin nuorten tanssiryhmä M18 Kroatiasta. Tuu säkin mukaan. Medialähetyspäivien ulkomainen puhujavieras tulee Mongoliasta. Hän on perheradio Wind FM:n johtaja Batyarkal Tuvsin Tsengel. Ja yllätys, yllätys, hän osaa hiukan suomea. Terveiset Mongoliasta ja kiitos rukouksestanne. Tervetuloa medialähetyspäiville Korsoon. Nähte siellä toukokuussa. Jumalan siunausta. Ja lisätietoja medialähetyspäivistä löydät myös netistä. Medialähetyspäivien aattona, eli perjantaina, vietetään Korson seurakuntatalolla missiologista symposiumia, jossa on varsin mielenkiintoinen ja tasokas kattaus teemalla Unelma kolmannen vuosituhannen kristillisestä kirkosta. Yksi symposiumin saapuvista alustajista on professori ja kirjailija Veli-Matti Kärkkäinen. Lähetyssymposiumin teemana ja teema on hyvin innoittava, ajankohtainen ja inspiroiva. Se on Unelma kolmannen vuosituhannen kirkosta. Kutsun sinut yhdessä meidän ja kaikkien muiden kanssa unelmoimaan ja visioimaan sitä, millainen olisi dynaaminen ja tässä ajassa elävä seurakunta ja kirkko kolmannella vuosituhannella. Oman esitykseni aiheena on kristillinen identiteetti
uskonnollisesti pluralistisessa ja sekulaarissa maailmassa. Tuossa esityksessä haluan pohdiskella ja kutsun myös sinut pohdiskelemaan niitä moninaisia haasteita, mitä tämä valtava muutos meidän maailmassamme ja kulttuurissamme ja ympäristössämme voisi merkitä kristilliselle sanomalle ja julistukselle. Me nimittäin elämme tällä hetkellä moniuskoisessa ja moniarvoisessa yhteiskunnassa. Yhteiskunnassa, jossa on useita uskonnollisia näkemyksiä rinnakkain ja myöskin monia ihmisiä ja yhteisöjä, jotka ovat joko kokonaan vieraantuneet, maallistuneet uskonnoista tai ainakin eivät halua sitoutua mihinkään erityiseen uskonnolliseen yhteisöön. Tämä sekulaari ja uskonnollisten pluralistien aika antaa kirkolle myös uuden mahdollisuuden. Me voimme porautua oman uskomme ja julistuksemme perusteisiin ja juuriin ja miettiä sitä, mikä olisi juuri tähän aikaan sopiva radikaali ja ajankohtainen sanoma. Ja toisaalta meidän tulee pitää huoli siitä, että me voimme vaalia vieraanvaraisia ja ystävällisiä suhteita niihin, joiden usko on erilainen kuin meidän tai jotka eivät väitä uskovansa ollenkaan. Olen todella innostunut tuosta symposiumin teemasta ja aiheesta ja odotan, että saamme aikaan hyvin vilkkaan ja rikkaan keskustelun. Siis tervetuloa mukaan. Tule mukaan missiologiseen symposiumiin, mutta muistathan ilmoittautua 17.5. mennessä. Ilmoittautua voi netissä. Lopuksi menemme vielä hetkeksi Aasiaan ja Kambodžaan. Sovan Nhom on lakimies ja hän kuuntelee perheradio Krusa FM:n ohjelmia. He commit to have the family radio, not think about profit. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Toukokuussa voimme nähdä kasvokkain kirkossa, kirkkopäivillä Jyväskylässä tai medialähetyspäivillä Korsossa. Tai sitten odotellaan seuraavaa lähetysaikaa. Olkaa siunattuja. Thank you.